Päivää. Moro! Miten menee? Meillä on aivan liian kauan ollut siitä, kun viimeksi tehtiin Demitohtoria, koska se on tosi tykätty sarja ollut mun kanavalla. Nyt on kuitenkin jälleen kerran aika kävellä sitä ongelmien kivistä tietä. Kaveripojan kanssa keikalle, vaikka haluaa musta jotain enemmän. Siis yhteyttä mun viimeinen oljenkorsi, en oikein tykkää kirjoittaa tällaista tänne, mutta kai se nyt on pakko. Tutustuin siis tossa pari viikkoa sitten erääseen kundiin yhteisen kaverin kautta. Tyyppi on tosi kiva ja näin, ja me kuunnellaan, fanitetaan yhtä samaa bändiä, joka olisi tulossa Suomeen ensi vuonna. Vielä ihan sairaan hyvät paikat olisi saatavilla. Ja oltais kummatkin valmiita menemään sinne, kunhan mun parukat päästäs. En oo erityisemmin jutellut niille asiasta ja ajattelinkin tehdä sen vasta tämän tietyn asian jälkeen. Ongelma löytyykin jo otsikosta. Se jätkä kehuu mun ulkonäköä ihan koko ajan ja ruinaa kuvia musta ja sanoo, että haaveilee eräästä ihmisestä ja jotenkin nämä merkit on mulle tosi selviä. En tiedä sit kuvittelenko vaan, kun en oo mikään kokenut ihminen näissä asioissa. Juttu on kuitenkin sillä tavalla, että en halua varata niitä lippuja ja todeta jätkälle, että hei, en mä oo kiinnostunut susta, mutta kai mennään silti keikalle. Haluaisin siis tietää, että onko teidän mielestä nuo merkit jotenkin selviä. Ja sitten, että miten ja kautta missä tilanteessa sanon jätkälle, että me sitten ollaan vaan kavereita ja näin. En saa muuta kaveria sinne keikalle ja kummatkin meistä pitää siitä bändistä oikeesti ihan tajuttomasti. Enkä tosiaan etsi suhdetta. Ja jo parin viikon tuntemisen jälkeen osaan kyllä sanoa, että en tosiaan lähtisi seurustelemaan tämän ihmisen kanssa, koska meillä on erilaisia näkemyksiä mulle tosi tärkeistä asioista. Esim. Laki. Mikä romaani, kiitos jos autat. Arvostan suuresti. No ensinnäkin keikalle sun kannattaa mennä joko ilman poikaa tai pojan kanssa, koska jos sä sen bändin haluat nähdä, niin se on sit sun oma häpeä, jos sä et sitä mene kattoo. Ja sit siihen varsinaiseen ongelmaan. Se poika on kohtalaisen selvästi kiinnostunut susta. Se laittaa sulle viestiä, miten hyvältä sä näytät, ja sit sama hengenvetoon sanoo, että se haaveilee jostakusta, niin se on aika selkeetä. Mut sä tietenkin haluat olla aivan varma. Mut miten sä saat tietää aivan varmasti? Nyt on aika astua aikuisten saappaisiin. Sun pitää sanoa sille suoraan, että hei Jami, sä oot kyllä kiva frendi, mut ootko sä musta kiinnostunut silleen? Kerro ennen kuin kellekään tulee tässä paha mieli. Jos se vastaa kyllä, niin tulee mieleen se yleinen kysymys, että mitä mun pitäisi sanoa, jos mun kaveri on ihastunut muhun, mut mä en oo ihastunut häneen, ilman että se kaveruus tavallaan särkyy siinä suoraan. Tää on aivan uunituore, Hanksolon biisi kertoo sulle, mitä sun pitää sanoa. Sit, jos ei silti hiffaa sua, niin sit on aika vaan jättää se. Myös se ystävyys. Ja sit tietysti on se toinen vaihtoehto, että sä et sano sille mitään, sä kestät vuoden sen irvokkaita iskemisyrityksiä, ja lopulta joudut kuuntelee sitä, sä johdit mut harhaan, kun et kertonut mulle, että sä et oo yhtään kiinnostunut ja mä näytin selviä merkkejä sulle. Mutta sä teet lopullisen päätöksen, kumpi tie on parempi. No niin, seuraavaan. Otsikolla, mistä mä puhun senkaan, helppi mitä teen. No niin, eli tässä on nyt yksi poika, jonka kaa ollaan juteltu jo jonkin aikaa. Ja no hän asuu tuossa naapurikunnassa kautta kaupungissa silleen 20 kilsan päässä. Ja ollaan juteltu nyt Snapissa ja Instagram Directissä ja haluaisin kysyä sen numeroa. Ja alkaa juttelemaan sen kaa Whatsappissa. Mutta en tosiaankaan tiedä mistä puhuttais. Siis oikeesti on tosi huono keksiä aiheita. Snapissa on helppoa, kun voi puhua olevan aihetta vaihteen mistä vaan melkeinpä. Mut Whatsapp on mulle ainakin vähän eri asia. Miten ensinnäkin voisi pyytää sen numeroa silleen, etten vaikuta liian kiinnostuneelta jo tässä vaiheessa? Ja mistä me voidaan puhua? Siis tää on tosi tyhmää, I know, mut en tiedä ja haluaisin aiheita ja vinkkejä ja täältä, kiitos. Näyttää siltä, että pidetään vielä nämä aikuisten saappaat jalassa. Homman nimi on nimittäin se, että jos sä oot kiinnostunut, niin ollenkaan huono asia. Näyttää sitä esimerkiksi kysymällä sitä numeroa. No, kuinka sä voit kysyä? Esimerkiksi hei Jerppa, saisinko mä sun puhelinnumerosi? Jerppa, mä en jaksa enää tätä snappäilyä, voidaanko jo vaihtaa Whatsappiin, se on paljon käytännöllisempi. Jerppa, mentäisikö viidakon keskeltä sinne Whatsappiin jo, anna numero. Ja numeron vaihtaminen todellakaan sama kuin seurustelu, että se nyt ei ole vielä merkki mistään suuremmasta. Hyviä aihevinkkejä voisi olla esimerkiksi Amerikan presidentinvaalit, koulujen alku, uusi Harry Potter-kirja, yhteiset kiinnostuksen aiheet, harrastukset ja ihan yleinen elämä. Kunhan sä oot vähän niinku aktiivinen keskustelija, niin sit mulla ei väliä. Ei sillä oikeastaan väliä edes mistä puhuu. Ja tiedäthän sä, että jos sille ei kelpaa sun aiheet, niin jätä. Iso virhe! Ihastus.
On 14, tykkään yhdestä pojasta ja kerroin sille, ja se sanoi, että se tykkää jostain toisesta. Ja sit pari päivää sitten oltiin totee. Totuus ja tehtävä. Joo, voi miettiä vähän aikaa. Sitten oltiin totee ihan kunnolla, ja tietenkin minun piti pussata sitä 2 kertaa, niin sitten ennen kuin jouduin pussata, niin kummallakin kerralla se sanoo minun nimen, ja pus. Kysyin tänään, että merkasko ne pusut mitään, niin se sanoi, että se oli vaan totee. Ja se tietää, että tykkään siitä, ja nyt minun pää on ihan sekaisin sen takia, kun en voi unohtaa sitä, ja näen sen tosi usein, kun se on minun parhaan kaverin veli, ja käydään samaa koulua, apua ja kunnon mielipiteitä. Näitä saappaita me ei enää tarvita. Kunnon mielipiteitä, no ei meillä muita ookaan. Tää jätkä on ihan selvästi nuori fuckboy. No se sanoo, että se on ihastunut johonkin muuhun, no fine. Sit se tarkoittaa vain sitä, että se täyttää sellaisen huomion tarpeensa sulta saamallaan huomiolla. Ja sen takia se valitsee sua vaikka pussailemaan senkaan, että sit sä oot vielä ihastuneempi ja sä oot ihan... Oon vaan vähän niinku välinpitämättömämpi sitä kohtaa, niin yritä unohtaa tää poika. Jos se tulee kysyä sulta, että mikä sulla on, Tatjana, niin voit sanoa vaan, että no sä et edes tykkää musta ja sit sä toteessa pakotat mut pussailemaan sua ja ei oo kivaa ja sit jos se onkin huijannut ja se oikeesti tykkääkin susta ja murtuu ja kertoo sulle, että ei kun mä tykkään oikeesti susta, niin sit sä sanot, että eli toisin sanoen jätät sen. Kiitos erittäin paljon, että katsoit tän videon. Kerro mitä sä tykkäsit tuolla kommenteissa alhaalla. Mulla oli erittäin rentouttavaa lomaa. Toivottavasti teilläkin on ollut rentouttavaa lomaa. Ja sit kun koulut alkaa pikkuhiljaa kaikilla vähän eri aikaa, niin jaksatte taas tehdä kovasti töitä. Toivotan teille erittäin hyvää koulujen alkua, hyvää syksyä ja moro!